Mikä on teidän salainen pahen? Salainen pahe. Jaa. Myöhään lukeminen, mikä aiheuttaa vaikeuksia välillä herätä aamulla. Mutta enää jo lopettaa sitä, koska olen tehnyt sitä viimeiset 50 vuotta. Okei. No mikä sitten Annelilla? Minä olen taas kovin aamu-uninen, että kun aamulla on tilaisuuksia varhain, niin minusta tuntuu, että kone ei ole vielä lähtenyt käyntiin. En sitä kovin mainosta, koska aamuvirkkuhan pitäisi olla. Mitä paheita te ette hyväksy laisinkaan? Mä en tykkää tupakoinnista. Sama, jos ihminen on kaikkiin asioihin kielteinen ja kaikki on väärin ja kaikki menee pieleen. Keskusta kuuluu siis ALDE-puolueeseen siellä Euroopassa. Ja muun muassa ALDEn kärkiehdokas ja puheenjohtaja belgialainen Guy Verhofstadt on vahva liittovaltion kannattaja. Mites te esimerkiksi? No, emme taida kumpikaan ole, en ainakaan itse ole. Mitä ajattelette tässä, että hän kuitenkin on ja tähän puolueeseen kuulutte? Tänne ALDEn ohjelmasta on esiintynyt paljon vääriä käsityksiä, koska kilpailevien puolueiden likaisetempujaosastot ovat levittäneet siitä vääriä tietoja. Eli me ollaan Annelin kanssa molemmat oltu kirjoittamassa sitä, niin kuin keskustankin ohjelmaa. Minä en ollut ja kirjoittamassa. Tämä liittovaltiokehitys ei ole Euroopan keskustaliberaalien ryhmittymän tavoitteiden joukossa, vaan Euroopan keskustaliberaalit, kuten Suomen keskusta, ajavat sellaista, rakentavat sellaista Euroopan unionia, joka on isoissa asioissa ja pienissä asioissa. Eli itse dikkaa tästä liittovaltiotusta ja sanotko siis, että Kii ei oikeasti ole siis tätä mieltä vai mitä En nähdä hänen puolestaan puhumaan, mutta meillä on selvä ohjelma. Guy Verhofstadt on vahva liittovaltion kannattaja, niin on EPP:n kärkiehdokas, niin on sosialistien kärkiehdokas. Itse toimin Kiin kanssa läheisessä yhteistyössä, koska hän on ryhmän puheenjohtaja, minä olen varapuheenjohtaja ja me olemme päättäneet, että tässä asiassa, liittovaltioasiassa, me emme yritäkään muuttaa toistemme kantaa. Ja minäkin olen valitettavasti joutunut toteamaan, että ei se Guy Verhofstadtin kanta muutu, vaikka kuinka puhuisin. Suomea, mutta lähinnä Etelä-Suomea kohdellaan poikkeuksellisesti, mitä tulee näihin maataloustukiin. Pääasiassa maataloustuet myöntää siis EU, mutta Suomi jakaa myös kansallisia tukea. Ja tämä on ennen ollut sallittua tällaisen 141 artiklan kautta, joka kuitenkin poistettiin tässä ja tilalle tuli niin sanottu Suomi-pykälä, josta puolestaan sitten päättää parlamentti. Eli jatkossa siis EU:n parlamentti tulee päättämään, että saako Suomi tukea. Ja nyt näitä saa siis vuoteen 2020 mennessä, jonka jälkeen päätetään uudestaan, miten on asian laita. Ja sitten tuolla parlamentissa esimerkiksi kokoomuksen Petri Sarvamaa on ollut pääneuvottelijana tämän Suomi-pykälän osalta. Ja kuulemma Sarvamaan sanoin, niin Olli, olit kehunut ja taputellut häntä olalle, että hyvä päätös. Mutta sitten viime viikolla tuolla aamu-tv:ssä niin sä sanoit, että tästä artiklasta, 141 artiklasta ei olisi pitänyt luopua. Eli komission pitäisi sun mielestä päättää mieluummin näistä. Niin minkä takia nyt sitten eka taputtelit olalle ja nyt et sitten digannutkaan, niin miksi jotenkin muutit mielesi vai mikä tässä nyt on taustalla? En lähde kommentoimaan tällaisia väitteitä. Se mikä on... Ai sanotko siis, että Sarvamaa valehtelee vai? En sano sellaista, mutta olin koko ajan itsestä mieltä, että tämä olisi ollut parempi vaihtoehto, tämä 1-1 ja pitää siitä kiinni ja niin neuvotella. Se, että se olisi mahdollistanut nojautumisen Suomen EU-jäsenyyssopimuksen oikeusperustaan. Ja vaikka se on muodollisesti väliaikainen, niin tosiasiassa Suomi on joka kierroksella saanut sen läpi komissiossa, kun on asettanut sen keskeiseksi prioriteetiksi tärkeysjärjestyksen kärkeen. Ja näin olisi ollut mahdollista toimia myöskin tällä kertaa. Mutta esimerkiksi tästä 141 artiklasta päätti siis nimenomaan komissio ja tästä uudesta parlamentti, mutta komission toiminta on paljon suljetumpaa kuin parlamentti, niin miksi te haluatte pitää tällaiset päätökset niin kuin suljettuja ovien takana mieluummin sitten? No ei tässä itse asiassa, onko suljetut vai avoimet ovet, se ei ole olennaista, vaan se, että komissiossa on parempi ymmärrys Suomen maatalouden erityisolosuhteita kohtaan. On parempi hoitaa tämmöiset Suomen kannalta erityiset kysymykset kahdenvälisesti suoraan komission kanssa, niin kuin on tehty viimeiset 20 vuotta. Niin, eli koska komission kanta on edullisempi Suomelle, niin siksi se on nimenomaan näin. No, mites Jäätteenmäki, sä oot myös arvostellut pykälää, mutta sit äänestit kuitenkin sen puolesta. Minkä takia?
äänestin sen puolesta, että siinä tuli kuitenkin pieni tuki. Jos olisin äänestänyt vastaan, niin koko tuesta olisi pitänyt luopua. Eli kun piti koleraa ja ruton välillä valita, niin tietysti valitsin tämän, joshan nyt antaa vähän tukea. Kuulutte, keskusta kuuluu Aldeen ja sä oot muun muassa, Anneli, siis Aldeen varapuheenjohtaja. Kyllä, ja niin... olen tosi niin. iloinen, että on saanut niin, 20 jäsenmaan niin kuin kannatuksen tähän paikkaan. Mitäs pestiä seuraavaksi havittelisit? No pitäisiköhän sitä nyt pyrkiä saamaan tämä liittovaltiokannattaja Verhofstadt siitä syrjää ja ryhmän puheenjohtaja, mutta ensiksi pitää saada oma paikka. Niin, mutta että sellainen olisi kuitenkin tavoitteena. No kaikkihan pitää tavoitella. No mitäs sitten, sä oot Olli Rehn tosiaan Alden ihan kärkiehdokkaana ja näitä kärkiehdokkaitahan ehdotetaan sitten korkeisiin virkoihin. Mikäs virka sua sitten innostaisi? Ensisijasta on saada suomalaisten kannatus ja kansalta valtakirja. No jos saat sen, niin mikä virka kiinnostaisi? Teen työtä sen puolesta, että saisin vahvan kannatuksen ja jos saan vahvan luottamuksen ja valtakirjan, niin sitten olen ensinnäkin mukana tässä Euroopan keskustaliberaaliryhmittymän neuvottelutiimissä, joka neuvottelee seuraavan komission toimintaohjelmasta ja myöskin näistä keskeisistä tehtävistä. Ja meillä on semmoinen työjako Guy Verhofstadtin kanssa Alden kongressin päätöksellä, että Guy on ehdokas komission puheenjohtajaksi. Mm. Jos hänestä ei tule komission puheenjohtaja, niin minä olen ehdokas muihin keskeisiin tehtäviin. Mutta jos ihan nyt unelmoisit ja saisit tältä istumalta valita, niin minkä valitsisit? Minusta mä olen ehkä sillä tavalla arkkirealisti, että mä en vitsi haskata aikaa unelmointiin. Mä keskityn nyt kampanjan tekemiseen. Anneli sanoi jo tavoitteen, niin sano nyt sinäkin. Ja ihmisten kannustamiseen, että ihmiset menisivät äänestämään. Tavoitteita pitää olla, kuule. Sano nyt joku sinun tavoite. Minkä haluaisit? Mä kerron jo, että mun tavoite on vaikuttaa Euroopan unionin suuntaan sen uudistamiseksi ja Suomen asioiden ajamiseksi. Varmasti kaikilla mepeillä. Ja pystyn tekemään sitä tämän Alden neuvottelutiimin jäsenenä ja siinä yhteydessä varmaankin sitten katsotaan, että minkälaisia tehtäviä itse kuulutti tulla. Ei suostu nyt paljastamaan mitään tarkempaa. Talouspolitiikan ja ulkopolitiikan saralla.